Tuossa siinä pikkupöydällä siis siinä. Joo, joo. Hyvä jallu!
Oh.
Ei muuta kuin menoks. Näettekö tuo lasien vittu? Mistä se menee? Joo, ihan vittu.
Mikä syy meni?
se reini mennyt? Pannin tyypit oli mennyt siinä aikana. Siinä ojat oli vaan runtuu, kun se tulee sieltä. Siitä vaan paukkuu eteenpäin, niin kyllä lähtee. No niin. Perse penkkii, ei se ilman tule. Thank you.